viherhumppa. On huumeet, kaikki mahdollinen. Viherhumppa. Vihervasemmistolainen, nehän pitää vetää. Kaiken maailman muslimit tällä hirveellä. Täällä pehmoilla on liian paljon ja suvaitaan tämmöstä älyttömyyttä. Viherhumppa. On huumeet, kaikki mahdollista. Viherhumppa. Vihervasemmistolainen, nehän pitää vetää. Mutta kommunistit nyt yritti aikanaan vallankumousta syöttää koko ajan Länsi-Eurooppaan. Tällaista ei pääse puhua muuta. Ja sitä omaa agendaa teki. Ja sai solutettua tasi Länsi-Eurooppaan vihreä. Kun ei saanut hallituksia ja valtoja muutenkaan. No ei niin silläkään saanut, mutta nyt siihen porukkaan lähti toimittajista suurin osa vihreitä tai vasemmistolaisia. Ja tällä tavalla niillä aina joku väylä ne yrittää tehdä tämmöistä epäsopuolta. Mitä se on anarkia varten? Mitä eduskunnassa nyt ei enää ryypätä. Viherhumppa. Viherhumppa. Mä oon niin perussuomalainen, että jos yhtä perussuomalainen tähän maailmaan tulee, niin se on melkein minun laitettava alat. Joo.